Mun paras sijoitus ei löydy pörssistä, se ei ole myöskään mikään rahasto, se ei ole mikään listaamaton osake tai asunto tai kryptovaluutta, vaan mun paras sijoitus tähän mennessä on ollut se kaikki aika ja vaiva ja raha, minkä mä oon laittanut tän mihin sitä säästäis brändin rakentamiseen. Eli siis tämä, mitä te nyt katsotte, on ehdottomasti mun elämäni paras sijoitus. Ja vaikka mä todellakin kannustan kaikkia ihmisiä sijoittamaan pitkäjänteisesti esimerkiksi indeksirahastoihin ja muutenkin kasvattamaan sitä omaa sijoitussalkkua pikkuhiljaa, niin ennen kaikkea mä haluan kuitenkin kannustaa ihmisiä sijoittamaan itseensä ja niihin asioihin, joita itseä kiinnostaa, joita kohtaa on itse intohimoinen ja sellaisiin asioihin, joista haluaisi rakentaa itselleen tulonlähteen. Ja tää on asia, mitä mä en oo kauheasti täällä kanavalla läpikäynyt. Mä oon keskittynyt enemmän rahastoihin tai osakkeisiin tai kryptovaluuttoihin ja vähän puhunut asuntosijoittamisesta, mutta nyt mä haluaisin keskustella siitä, että miten mä oon päässyt tähän tilanteeseen, missä mä oon nyt, ja siinä samalla myös toivottavasti inspiroida teitä myös aloittamaan sen sijoittamisen suhun itseesi. Ja tällaisista asioista mun on tarkoitus täällä kanavalla puhua jatkossakin lisää, eli jos tämän tyyppinen sisältö kiinnostaa, niin pistä kanava tilaukseen tosta alta. Ennen kuin mä päästän teidät kuulemaan, että mitä mä nyt oon menneisyydessä kertonut, niin mun on pakko keskeyttää tähän väliin ja sanoa muutama sana, nimittäin mua oikeesti tällä hetkellä fyysisesti jännittää julkaista tää video. Mä rupesin miettimään tossa editoinnissa, että minkä takia mua jännittää. Mä tulin siihen tulokseen, että mua jännittää tän videon julkaisu sen takia, koska mä puhun tässä tästä, mihin sitä säästäis brändistä, siitä näkökulmasta, että tää on semmonen asia, millä mä tekisin rahaa ja mä voisin tehdä enemmän tuottoa tulevaisuudessa. Ja jotenkin mulla tulee tässä semmonen kuva, että mä olisin jotenkin ilkeä, kun mä pohdin tätä sisällöntuotantoa semmoisena asiana, mistä mulla olisi mahdollisuus tehdä rahaa. Ja vaikka mä oon alusta asti tuonut esiin ihan täysin avoimesti, että paljonko mä tienaan, paljonko mun sijoitussalkussa on rahaa, paljonko mä oon tienannut aiemmin, niin silti tää jotenkin jännittää puhua tästä näkökulmasta. Mä kuitenkin itse tiedän, ja mä toivon, että myös te tiedätte, että alusta alkaen mä oon ruvennut tekemään tätä sisältöä sen takia, että sijoittamisesta ei puhuta Suomessa tarpeeksi, ja mua tämä aihe kiinnostaa. Tämä kanava on pelkästään mun höpötyksiä sijoittamisesta ja sijoittamiseen liittyvistä asioista, ja tämä on kasvanut tosi vauhdilla tosi isoksi platformiksi, ja nyt mä oon oikeasti ruvennut miettimään ekaa kertaa, että mä lähden sijoittamaan tähän rahaa. Mä oon nyt alkanut tekemään muun muassa Shorts kautta TikTok-editoijan kanssa yhteistyötä, mikä on ollut todella hyvä kokemus tähän mennessä, ja mä haluan jatkaa tätä avoimuutta tässä kaiken yrittämisen ympärillä myös jatkossakin, ja tää video on osa sitä. Voi olla, että suurimmalle osalle teistä tässä videossa ei edes oo mitään sellaista, mikä olisi jotain, mitä te voisitte kuvitella, että mua jännittää, mutta jostain syystä mua vaan tällä kertaa jotenkin ekstra paljon jännittää se, että mä puhun tästä, mihin sitä säästäisi sisällöstä jotenkin sijoituksena. Mutta jos jotain, niin mun mielestä se on ehdottomasti hyvä asia, että mua jännittää ja että mä oon julkaisemassa tämän videon, koska mä haluan puhua näistä asioista avoimesti, jotta mä voin inspiroida ihmisiä ehkä aloittamaan jotain niiden omia yrityksiä tai omia juttuja, mitä ne haluaisi tehdä. Ja ennen kaikkea sen takia, että mä voin vuosien päästä palata tähän videoon ja katsoa tätä, että voi vitsit, mä oon ollut tommosessa tilanteessa vuonna 2022. Mutta tarpeeksi hövinää multa, nyt päästetään Lari menneisyydestä ääneen. Mulla on mennyt yllättävän kauan ymmärtää, että mikä on oikeasti mun paras sijoitus. Mä oon tähän asti tämän mun koko sisällöntuotannon uran pohtinut mun parasta sijoitusta siitä näkökulmasta, että mikä on eniten mulle tuottanut osake tai mikä kryptovaluutta on tuottanut mulle prosentuaalisesti eniten, vaikka se on tässä kohtaa ihan täysin väärä ajatus. Mä en oo osannut ajatella jollekin asialle antamaani aikaa sijoituksena, mutta nyt kun on tullut tilanne, missä mä aion pistää siihen euroja kiinni, niin mä oon alkanut pohtimaan tätä asiaa vähän eri kulmasta ja ymmärrän sen sijoitusarvon. Mutta jos kelataan nyt vähän taaksepäin, niin ensimmäiset 2 vuotta, tai mihin sitä säästäisi sisällön tekemisestä, mä oon tehnyt kaiken itse. Alun perin mä lähdin kirjoittamaan blogia, mä tein podcastia, sen jälkeen kuvannut ja editoinut videoita. Tähän mennessä tänne YouTube-kanavalle jo reippaasti yli 400 kappaletta. Sen lisäksi kaikki thumbnailit, otsikot ja descriptionit, mitä te näette YouTubessa ja mitä te olette käynyt lukemassa. Ja tietenkin mä oon tehnyt myös sen kaiken tutkimustyön siitä, että no mistä mä puhun siinä videolla, mutta myös siitä, että miten tämmöistä YouTube-kanavaa kannattaa rakentaa, millainen on hyvä thumbnail, millainen on hyvä otsikko ja mitä se kaikki data, mitä YouTube antaa mulle, niin kertoo mulle siitä, että mistä te tykkäätte. Tän lisäksi mä oon pyörittänyt kaikkia muita mun someja, esimerkiksi TikTokia, missä on melkein 10 000 seuraajaa, ja Instagramia ja Twitteriä, ja mitä kaikkea muuta löytyy, ja näiden kaikkien alustojen yhteenlaskettu videomäärä on jo reippaasti tuhansissa. Ja jotta tää ei olisi vielä tarpeeksi, niin mä tosiaan perustin yrityksen vähän alle 2 vuotta sitten, ja viime kesään asti mä hoisin sen yrityksen kaikki kirjanpidot täysin itse. Nyt mä hommasin siihen ammattilaisen, ja hyvä, että hommasinkin.
on yksi asia vähemmän murehdittavana. Ja sitten tämän lisäksi mä oon tietenkin myös vastaillut kaikkiin sähköposteihin, yhteydenottopyyntöihin, yhteistöihin ja hoitanut ne kaikki täysin itse. Mä oon siis sijoittanut tässä kohtaa tuhansia tunteja, mihin sitä säästäisi brändin rakentamiseen. Ja sitten kun ruvetaan katsomaan sitä, että mitä ne tuhannet tunnit on mulle saavuttanut, niin onhan se nyt todella siistiä, mihin tilanteeseen mä oon sen ajan kanssa päässyt. Mihin sitä säästäisi on täällä isoin sijoituskanava, mitä pyörittää yksityishenkilö. Eli Suomessa on kaksi mua isompaa sijoituskanavaa, jotka on Inderes ja Nordnet, ja molempien taustalla on iso yritys, iso tiimi, paljon rahaa, jonka lisäksi ne on myös ollut paljon kauemmin YouTubessa tekemässä sisältöä. Mutta tämän kaiken jälkeen mä en ole silti osannut ajatella tätä, mihin sitä säästäisi brändiä sijoituksena. Mä en osannut ajatella sitä sen takia varmaan ensinnäkin, että koska tällä ei ole euroarvoa. Mikään ei suoraan kerro mulle, että minkä arvoinen tämä mun mihin sitä säästäisi brändi on, vaikka tietenkin mä oon ajatellut sitä, että mitä kaikkia mahdollisuuksia mulle on esimerkiksi tullut tämän sisällön tekemisen kanssa, ja miten mä oon rakentanut tästä sellaisen bisneksen, että todennäköisesti ensi vuonna 2023 mun koko vuoden liikevaihto tulee menemään 100 000 euroon. Toi 100 000 euroa on vielä kaukana, mutta erittäin saavutettavissa. Tänä vuonna liikevaihto menee varmasti heittämällä yli 50 000, ja mä en ole elämässäni ikinä tienannut näin paljon rahaa kuin mitä mä teen tällä hetkellä tällä koko sisällöllä, mitä mä tuotan. Mutta vaikka mä oon kasvattanut tästä brändistä näin ison, niin mä en oo silti ajatellut tätä semmoisena asiana, mihin mä lähtisin sijoittamaan lisää. Nyt lähiaikoina mä oon kuitenkin kuluttanut yhä enemmän sisältöä, missä kannustetaan sijoittamaan siihen omaan yritykseen euroja. Kannustetaan siihen, että boostaa sitä oman yrityksen kasvua ja kannustetaan nimenomaan panostamaan siihen kasvuun oman ajan lisäksi myös rahalla, koska sillä rahalla on mahdollisuus ostaa muiden ihmisten aikaa, millä sitten taas saa periaatteessa enemmän aikaa ostettua vuorokauteen, kun sulla on useamman henkilön tunnit käytettävissä sen sisällön kehittämiseen. Ja tässä kohtaa mä vihdoin aloin miettimään tätä, mihin sitä säästäisi sisältöä sijoituksena, koska nyt kun mä oon panostamassa siihen euroja, niin mä rupesin miettimään, että no, mitä mä saan niille mun euroille takaisin. Ja tää on myös tosi vaikea asia, koska mun on suoraan tosi vaikea sanoa, että mitä mä tuun saamaan takaisin. Mä voisin palkata useamman työntekijän ja pistää mun kaikki rahat niihin kiinni, mutta mitä mä saan siitä takaisin, niin ei voi suoraan sanoa, että no, mä saisin lisää tilaajia tai mä saisin lisää näyttökertoja, koska mä en tiedä, koska mun tarvitsis testata, jotta mä näkisin, että mitä mä tuun saamaan siihen. Eli tässä kohtaa riski on kuitenkin iso verrattuna esimerkiksi S&P 500-indeksiin, joka historiallisesti on aina tuottanut 8% keskimäärin vuodessa, ja tästä meillä on dataa viimeiseltä mitä 100 vuodelta, kun sitten taas mihin sitä säästäisi brändistä meillä on vaan 2 vuodelta dataa. Mutta jos pohditaan sitä 2 vuoden dataa, mihin mä nyt oon päässyt tässä 2 vuodessa, niin kuin mä sanoin, niin mä oon tehnyt suhteellisen pieniä sijoituksia tähän mun sisältöön. Mä oon ostanut itselleni läppärin, milloin voin editoida, mä oon ostanut kuulokkeet editointiin, mä ostin mikrofonin tähän kuvaamiseen, ja no kamera multa löytyi ennestään, ja sitä mä en oo vielä lähtenyt upgradeaamaan, vaikka sekin tulee olemaan semmoinen asia, mikä mä tässä lähiaikoina aion tehdä. Mutta jos pohditaan, että näiden mun kaikkien niinku ostosten yhteinen arvo on ihan maksimissaan 5 000, ja sillä 5 000 mä oon nyt päässyt semmoiseen tilanteeseen, missä mä oon saanut tuotettua itselleni liikevaihtoa jotain niinku 70 000 paikkeilla. Nämä luvut nyt on vähän hatusta heitettyjä, vaikka suunnilleen tämmöisissä luvuissa ollaan. Sitten samaan aikaan mä oon miettinyt, että mihin rahastoon mä nyt laittaisin nämä mun rahat tuottamaan mulle maksimissaan 10% vuosituottoa. Okei, nämä esimerkit on vähän hatusta heitettyjä, koska tietenkin mä oon maksanut myös veroja, mä oon tietenkin maksanut nyt myös kirjanpitäjälle, mä oon maksanut eläkevakuutusmaksuja, mä oon maksanut itselleni NS-palkkaa, en maksa oikeaa palkkaa, koska mä oon toiminimiyrittäjä, niin kyllä ne kustannukset oikeasti on isommat, mutta vaikka mä laskisin noin kaikki kustannukset mukaan tähän, miinus se mun oma palkka, minkä mä oon ottanut tästä ulos, niin mä olisin silti moninkertaistanut mun rahat tässä muutamassa vuodessa. Ja tällä videolla ei todellakaan ole tarkoitus lähteä leveilemään sillä, että mä oon saanut kasvatettua tämmöisen bisneksen, vaan toivottavasti inspiroida ihmisiä siitä, että millaisia mahdollisuuksia nykypäivänä on. Mua itseäni inspiroi aloittamaan tämän sisällön tekemisen, niin se, kun mä näin jenkkitubettajien, jotka tekee siis sijoitussisältöä, niin ne jenkkitubettajat kertoi, että niiden vuositulot oli $1,000,000 pelkästään YouTubesta. Ja siihen päälle oli vielä mahdollisuus olla erilaisia affiliatetuloja tai yhteistyötuloja tai mitä ikinä. Ja samaan aikaan ne pääsi tekemään tämmöistä siistiä työtä kotoa käsin. Ja sitten tämä inspiraatio tosta palkasta tuli semmoisessa hetkessä, kun mä olin muutenkin pohtinut paljon sitä, että minkä takia Suomessa puhutaan niin
niin vähän näistä asioista. Mä en ollut oppinut koulussa mitään sijoittamiseen liittyen. Meidän perheessä ei ole siitä keskusteltu mitään, meidän kaveripiirissä ei ole keskusteltu aiheesta mitään. Niin tietenkin mä sain siitä inspiraatiota lähteä tutkimaan niitä asioita ja keskustella näistä asioista mun omasta näkökulmasta. Tän osion tästä videosta on sponsoroinut Masterworks. Vaikka tällä videolla mä kerron, että mä oon nyt ymmärtänyt, että mä haluan sijoittaa enemmän rahaa tähän, mihin sitä säästäisi brändiin, niin mä en ole todellakaan kuitenkaan lopettamassa kokonaan sijoittamista, koska sijoittamisessa on tärkeää se säännöllisyys, mutta tänä vuonna mä oon ruvennut miettimään yhä enemmän mun sijoitussalkussa hajauttamista. Mutta vaikka mun sijoitussalku on laajalti hajautettu, niin silti tänä vuonna se on tullut vaan alaspäin ja alaspäin ja alaspäin. Ja Goldman Sachs julkaisi kesällä raportin, jossa käytiin läpi sitä, että perinteinen 60-40 sijoitussalkku ei ole enää järkevä vaihtoehto. Tänä vuonna sekä osakkeet että velkakirjat on tullut alaspäin, ja tuommoinen perinteinen salkku olisi tässä kohtaa yli 30% miinuksella. Ja Goldman Sachs tuossa raportissaan sitten ehdottaa, että koska tämä on ollut niin huono vuosi tälle salkulle, niin pitäisi osakkeiden 60% tasoa laskea 45%. Mutta kysymys kuuluu, että mitä siihen tilalle sitten tulee? Mikä on se 15%, mikä nyt ei ole osakkeita tai velkakirjoja? No Goldman Sachs ehdottaa, että siihen 15% otetaan NS oikeita assetteja, ja ne NS oikeita assetit voi olla esimerkiksi jalometalleja tai jotain keräilyautoja tai sitten taidetta. Ja mun yllätyksenä tuli, että tommoset assetit ei pelkästään ole pitänyt sitä omaa arvoaan, vaan tämmöisinä korkean inflaation aikoina taide on oikeasti kasvanut arvossaan paremmin kuin asuntosijoitukset tai esimerkiksi kulta, ja taiteen arvo on kasvanut keskimäärin 17,5% vuodessa. Ja tommonen prosentuaalinen tuotto tietenkin kiinnostaa. Tässä kohtaa on kuitenkin hienoa, että me eletään 2022-luvulla ja löytyy palveluita kuten Masterworks. Ja Masterworks on siis tämmöinen sivusto, missä pystyy sijoittamaan taiteeseen sillä tavalla, että sä omistat pienen osuuden siitä taideteoksesta. Eli siis siellä voi olla vaikka tuhansia ihmisiä, jotka on sijoittanut johonkin tiettyyn taideteokseen, ja Masterworks oikeasti ostaa ne fyysiset taideteokset, ja sit Masterworks odottaa niiden mahdollista hinnan nousua, ja sit myy ne, ja sit niissä myyntihetkissä sijoittaja joko tekee voittoa tai tappiota riippuen siitä, että mihin hintaan se on myyty eteenpäin. Ja Masterworks on tehnyt tänä vuonna pelkästään jo 5 kauppaa, joista viimeiset 3 on tuottanut 17, 21 ja 33%. Ja yksi näistä kaupoista tapahtui 2 viikkoa sitten, missä nettotulos oli 17,8%. Ja näiden tuloksien johdosta Masterworks on todella suosittu, minkä takia ne on joutunut laittamaan tuonne sivustolle jonotuslistan, että ketä sinne palveluun pääsee. Mutta jos tämmöinen palvelu kiinnostaa, niin mun linkin kautta sen jonotuslistan voi skipata, ja pääsee siis suoraan tutustumaan, että millainen palvelu tää on ja millaisia vaihtoehtoja sieltä löytyy. Eli jos Masterworks kiinnostaa, niin kurkkaa linkki tuolta descriptionista. Haluan tähän loppuun kuitenkin sanoa, että historialliset tuotot ei tietenkään ole takeita tulevaisuudesta, minkä lisäksi taiteessa on tosi pieni likviditeetti, eli voi olla, että siinä menee todella kauan, että semmoinen myynti lähdetään tekemään, mutta nyt jatketaan keskustelua mun elämän parhaasta sijoituksesta, eli tästä mihin sitä säästäisi brändistä. Ja tähän video liittyy nyt nimenomaan siihen, että mä puhun näistä asioista mun omasta näkökulmasta. Mä halusin tuoda esiin sen, että mulla on kestänyt tosi pitkään ymmärtää, että tämmönen joku sisältö tai tämmönen brändi, minkä mä oon luonut, niin voisi olla sijoitus, ja se voisi olla sijoitus, mihin mä voisin itse laittaa lisää rahaa, jotta sillä olisi mahdollisuus kasvaa nopeammin. Ja jos mä voisin aloittaa tämän yrityksen nyt taas nollasta, niin asia, minkä mä tekisin eri tavalla, olisi ehdottomasti se, että kun mä lähden rakentamaan tätä bisnestä, niin mä miettisin vähemmän sitä mun omaa sijoitussalkkua ja enemmän tähän bisnekseen sijoittamista. Koska jos pohditaan, että millä tavalla ihmiset oikeasti tekee isoa varallisuutta, niin se ei ole se, että lähtee 18-vuotiaana sijoittamaan S&P 500-indeksiin 20€ kuukaudessa, vaikka tämä on todellakin järkevää, että kerryttää tuommoista sijoitusvarallisuutta pienestä pitäen, mutta jos haluaa oikeasti tehdä isoa varallisuutta, niin ensin täytyy tehdä sitä rahaa, jonka voi sitten laittaa sinne sijoituksiin kerryttämään lisää rahaa. Ja tietenkin siinä samalla on järkevä pistää myös pikkusummia rahastoihin, jos on sen verran ylimääräistä rahaa, että pystyy laittamaan sinne rahastoihin rahaa. Mutta samalla kannattaa myös pohtia, että missä muualla tämä raha voisi saada parempaa tuottoa kuin täällä rahastoissa tai kuin täällä osakkeissa. Ja tuosta mun aiemmasta lähestymistavasta, että mä oon pistänyt rahaa tuonne sijoituksiin ja en ole satsannut tähän bisnekseen niin paljon, niin oikein huokuu se, että mua on jännittänyt tehdä tätä. Mulla ei ole ollut itsevarmuutta siitä, että mitä mä rakennan ja että tää on oikeasti kestävällä ja pitkäjänteisellä pohjalla. Ja sitten sen lisäksi siitä myös näkyy se, että
Mä en ole ikinä elämässäni ollut tämmöisessä tilanteessa, missä mulla olisi mahdollisuus satsata mun itse rakentamaan yritykseen. Ja myös se, että mä en tunne tai mä en ole nähnyt semmoisia tilanteita, missä tämmöinen tilanne on ollut. Koska mun on pitänyt katsoa YouTube-videoita ja lukea artikkeleita ja muita, jotta mä oon itse päässyt tämmöiseen ymmärrykseen, että mun kannattaa sijoittaa tähän. Ja sen takia, koska mä oon jännittänyt, niin mä oon sijoittanut sitä mun rahaa NS-eläkerahastoihin. Vaikka parempi sijoitus olisi ollut työntää sitä rahaa tähän kanavaan ja lähteä parantamaan tätä sisältöä aiemmin. Ja mua jännitti palkata lisäapua, koska mä mietin, että no entä jos ne lopettaa videoiden katsomisen ja sit mun pitää maksaa jollekin ulkopuoliselle tyypille ja sit mulla ei olekaan yhtäkkiä tuloja. Vaikka todellisuudessa tämä sisältö olisi varmasti paljon parempaa ja sitä kautta tämä mun sisältö olisi saavuttanut myös suuremman yleisön, joka olisi nopeuttanut tätä mun yrityksen kasvua ja mulla olisi ollut mahdollisuus tehdä tästä vielä parempaa sisältöä. Mut toinen asia, minkä tästä huomaa, on ehdottomasti se, että mä oon kehittynyt viimeisen 2 vuoden aikana. Mä oon oppinut paljon. Mä oon sijoittanut itseeni ja oppimiseen. Ja mä en oo välttämättä sijoittanut siihen oppimiseen tai itseni kehittämiseen rahaa. Mutta se, mitä mä oon tehnyt, mä oon sijoittanut siihen aikaa. Koska viimeisen 2 vuoden aikana, varsinkin vuoden 2021 tammikuusta eteenpäin, kun mä lopetin mun päivätyöt, niin ainakin 5 päivää viikossa mä oon miettinyt näitä asioita. Mä oon kattonut YouTube-videoita, lukenut artikkeleita, lukenut Seeking Alphan artikkeleita, kurkkaa linkki descriptionista, ja tehnyt satoja ja satoja videoita ja pikkuhiljaa kehittynyt eteenpäin. Ja tää on asia, mihin mä haluan kannustaa ihmisiä ja varsinkin nuoria ihmisiä sijoittamaan. Koska jos sä nyt lähdet sijoittamaan aikaa semmoisten asioiden tutkimiseen, mitkä sua kiinnostaa, niin sä varmasti hyödyt siitä tulevaisuudessa. Se sun sijoitus voi alkuun olla pelkästään aikaa, jos sulla ei ole esimerkiksi varaa lähteä sijoittamaan rahaa johonkin kursseihin tai johonkin muuhun maksulliseen. Nykypäivänä ilmassisältöä löytyy enemmän kuin ikinä ennen ja melkein mistä vaan intohimosta on mahdollisuus tehdä itselleen päivätyö, jos on vaan tarpeeksi kiinnostunut tutkimaan sitä aihetta ja kehittämään siihen jonkin monetisoinnitavan ympärille. Ja tästä aiheesta on tarkoitus keskustella lisää myös jatkossa, joten jos tämmöinen aihe kiinnostaa, niin pistä kanava tilaukseen tosta alta, käy kurkkaamassa kaikki yhteistyölinkit tuon descriptionista ja me nähdään ensi videossa, tyypit.